Niko Ojamäki, tervetuloa Tapparaan. Millaisia ajatuksia uudesta seurasta? Kiitos. Hyvät ajatukset. Ainakin innolla odottaa, että mitä täältä Niko itsellä ainakin saa Niko paljon varmaa tietoa ja kaikkea uutta, niin innolla odota. Mitkä oli isoimmat syyt, että valitsit juuri Tappara? Ainakin se, mitä niin valmentajien kanssa tuli juteltua silloin, kun rupesi sopimus tekemään, niin se, että ruvetaan niin yksittäisiä pelaajia niin viemään ainakin eteenpäin. Et enemmän keskitytään yksilöihin ja se tietenkin aina niin omaksi edukseen ajaa. Et tietää, että sinun enemmän otetaan huomioon koko joukkueeseen, että pääsee eteenpäin. Tosiaan viime kaudet mennyt Porissa ja olet nostanut tasoa joka kausi liigassa, niin nyt uusi pelaaja Tapparassa. Kerro Tapparan faneille, että millainen pelaaja Niko Ojamäki on? No, aika lailla energiseksi ja luistelutaitoiseksi pelaajaksi ehkä enemmän. Ja tietenkin niitä maaleja pyrkii tekemään mahdollisimman paljon. Kuinka hauskaa saa tätä, hyvä kaveri ja kenttäkaveri Kärjen Jarnokin on nyt täällä. On se hienoa, että saa tuttujakin mukaan. Jarno Kärki, sun sopimus Tappara jo julkaistiin vähän aikaa sitten, mutta nyt oli tämä yhteinen julkistustilaisuus, niin millä mielin saavut Tapparaan pelaamaan? Totta kai. Tosi sillä innokkain mieli ja odottavin mieli. Et, niin mä oon tässä muutaman viikon ollutkin jo, että oli kovat odotukset kyllä, että sillä Tappara on tällä hetkellä aika pinnalla seurana muutenkin. Et, ja on kyllä ollut tosi tyytyväinen, että vaatimustaso on kova ja harjoittelu on tosi laadukasta ja nimenomaan sitä pelaajakehitystä, mitä tuossa lehdistelyssäkin paljon puhuttiin, niin sen näkee, että se on tuossa jokapäiväisessä tekemisessä hyvin mukaan. Ja on kyllä kova usko tällä hetkellä ja ollut alusta asti, että tämä on mulla oikea paikka ja mä tykkään tosi paljon olla. Sä oot osoittanut viime kausina, että oot todella potentiaalinen pelaaja liigassa ja tekemään sen oikein ison stepin, niin millaisia henkilökohtaisia tavoitteita sulla nyt Tapparassa on? No kyllähän mä sillä lailla, kun sitä joukkueet päätin, että joukkue vaihtui ja aloin miettiä, niin kyllähän mulla on isoimmat niin kuin, tavoitteet täksi seuraavaksi, että joukkue menestyy ja itse henkilökohtaisesti menestyy siinä samalla ja kehittyy pelaajan ja Tappara on tällä hetkellä siihen mun mielestä täydellinen paikka mulla. Ja, niin, ja meillä on tosi kova joukkue, tosi kova materiaali, että se on silloinkin oma haasteesta tuo se, että kilpailu on tosi kovaa ja täytyy nimenomaan niistä, mihin mäkin olen tottunut pelaamaan ylivoimaa ja näin, niin se on tosi kova kilpailu niistä paikoista. Ja sitä kautta mä luulen, että se tuo musta kyllä parhaan vielä esiin. Ja nimenomaan kun on laadukkaat joukkoja tai muut, niin kyllä mulla on kovat odotukset, että saa toi tuloksellisesti tehtyä hyvää tulosta ja nimenomaan joukkueen vielä menestytään. Kyllä mulla on, ei nyt ehkä mitään pistetavoitteita semmoisia ole mitenkään sillä, mutta kyllä mä odotan itseltäni kovaa panosta joukkueen eteen ja nimenomaan pisteiden tekemisen muodossa ja ihan yleispelaamisessa siinä vielä. Sitä kautta sitten se seuraava steppi nimenomaan maajoukkueessa tulikin viime vuonna muutama peli, niin että niillä tulisi jatkoa. Ja sitä kautta sitten, kun aika Tapparassa joskus ohi, niin olisi sitten askel isompiin kaukaloihin. Loppuista vielä mä kysyin jo Ojamäeltäkin, mutta kuinka kiva sulla on se myös, että Ojamäki tuli Tapparaan pelaamaan? No onhan se kiva, että on joku sillä lailla tuttu. Että mekin ollaan tosi monta vuotta pelattu samaan edustuksessa samaan aikaan junnuisilla. On se kiva, että siinä on joku semmoinen, ei se nyt mitenkään siis sillä lailla vaikuta, kun uut seuraa katsoa, että onko siellä tuttuja pelaajia, mutta totta kai se aina helpottaa sitä sopeutumista, että siinä on joku, kenen kanssa tuntee hyvin ja näin. On se kiva juttu.